juodaan sitä kahvia, että se kahvi lähtisi piristää, että sais väsymyksen pois. Väsymystä ei saa muuten pois, jos ei ole kahvia. Saa sen nukkumalla pois, mutta se ei taas ole terveellistä. Se ei kahvikaan ole terveellistä, mutta on se parempi vaihtoehto. Kahvilla piristäminen kuin nukkumalla. Kahvi. Sukat jalasta, tätä maistelee ja kyllä hiukset nousee pystyyn, kun on vahvaa kahvia. Kyllä vähän maistuu tumma kahvi, mutta ei ole niin vahvaa kuin yleensä on ja oletko maistanut jo. Kuinka vahvaa ja tummaa kahvia sinä kestät? Kahvi, kahvi. Kahvi, kahvi. Kahville, kahville. Maistanut jo. 5/5. Kahvi, kahvi. Kahvi, kahvi. Kahville, kahville. Kahvi, kahvi. Kahvi, kahvi. Kahvi, kahvi. Kahvi, kahvi. Kahville, kahville. Hiukset nousee pystyyn, joka on vahvaa kahvia. Kuinka vahvaa ja tummaa kahvia sinä kestät? Yhteen tuntiin saanut kahvia. Ajatelkaa, tuntiin en ole saanut kahvia. Eikö se on jännä, että tuntiin ei ole saatu kahvia? Ja kyllä tässä on yritettykin laittaa sitä kahvia.